No niin. Testissä Pac-Land-niminen peli. Näköjään tämmönen Pac-Man tasohyppely vuodelta 84. Laitetaan kolikko sisään. Maksaa 100 jeniä, eli euroissa noin 80 senttiä. On siitä hyvä peli, että tätä voi pelaa yhdellä kädellä. No niin, valmiina. Trip 1. Aha, sit hyppää. Mennään oikealle. Erikoista, että Pac-Manilla on tollanen Wilhelm Tell-tyyppinen sulkahattu. Aha, palopostin yli. Wiiu. Sieltä saa kirsikan. Ei saakkaan, sai. Ui. Ahaa, siellä on haamu ajaa jollain autolla. Wiiu. Alko rauhallinen peli. Ei voi ainakaan vaikeaksi syyttää vielä tässä vaiheessa. No niin. Nyt siitä syöttiin haamu 200 pistettä. Oli näyttää eteenpäin. Siellä on joku vihulainen heittelemässä jotain. Näistä kyllä mitään vastustunut olevasi, kun kävelee vaan. Aha, tässä mennään itse asiassa aika loppuun varmaan. Nyt se vilkuttaa tosta time out. Juokse, Batman, juokse. Oh. Siinä taisi yksi elämä mennä. Aha, kaktuksen läpi ei pääse kävelemään. Antakaa kirsikoita. Ai saatana. Mikä vittu. Oi perkele. Mitäs hitto? No. Eteenpäin mennään. Kauniit maisemat. Ahaa. Metsäpolku. Ai saatana. Onko tämmösiä jotain puurunkoja, minkä yli pitää mennä? Mikäs? Oi nyt saatana. Ja taas. Oi vittu. Nyt vauhtia. Okei. Nyt pitää keskittyä enemmän. Oho, game over. Näihin kuviin, näihin Pac-Man tunnelmiin.